No niin, nyt on sitten aamumehut juotu, niin voi alkaa tiskailemaan. Pitää ottaa täältä vanha vesi pois. Taas vähän tiskiä kertynyt, joo. Tai eikä niin vähän, vaan aika hemmetin paljon. No. Yleensä mä teenkin kyllä tällä tavalla, että mä tiskaan se kerran viikossa tai kerran puolisotusta viikossa. Eli saisi vielä pitää kello voisi puhua 7 aamulla, mutta nyt kun näyttää sitä energiaa olevan sen verran, niin sitten tiskata. Sitten on vähän niin tämmöinen arkinen video. Mitä nyt sitten tulee? Tekehän tuo valo nyt. Ei se hirveästi kai tuohon webbikameraan vaikuta. No kyllä se jonkun verran vaikuttaa. Kyllä kaapin oli menee suoraan tuon valon päälle, mutta no. Kokeillaan. Tämä video nyt on vähän niin kuin semmoista testiä. Jos mä katson miten tää meni kannattavan verkkokamera sit suostuu toimimaan pidemmällä. Pidemmässä videossa, että mitä tätä on nyt mennyt 3,5 minuuttia mennyt nyt, niin vähän myös näitä mikkejä, että miten ne metelipaikkakin kuulee mun puheeni, että jos se minikannetta on sanonut kaksi. Tosiaan tarvitsee hirveästi kuunnella näitä hyvin aikaisemmassa vedessä menemään. Yleensä se on hyvä merkki siitä, että koska pitää tiskata, kun haarukat ja veitset on loppu. Mulla just kävi niin, eilen illalla syötiin broileria perunaa. Huomasinpa siinä, että no nyt viedään viimeisiä haarukoita sitten taas.
sitten laitetaan vähän tilata uivauskaappiin. Tyhjiä mehupurkkeja on, jos niistä sais panttiin, mistä olis miljonääri tässä vaiheessa. Mä kerään sen tänne laittaa aika monen määrä. Taitaa löytyy tuolta kaapistakin vielä jäliseksi. Ei mene missään järjestyksessä taas tuonne nää lautaset. Mä oon usein ärsyttää se, kun sinne meni erikokoiset lautaset, niin menee tuollaisessa epäjärjestyksessä. Sinne. Ne ei oo niinku nätisti ja piirissä. Mutta no, mennään nyt näin. Tuohan nyt nää vaan puhistuu sinne tuon päässä. Käyttäis kameraa välillä tolleen, että näkis tuossa diskoamista. Kai se puolta. Siitä alkaa näkyä. Tuo valon kanssa nyt on jotain. Välkkyy kivasti. Se on vähän alemmas. Noin, mä piti vieläkin lähtiä, mä lähtin tuossa. Kauas video on mennyt jo.
tässä oli tosiaan jo viime viikon keskiviikkona esiin hautajaiset. Kyllähän se oli vähän apeen tunnelma. Näki normaalisti. Tai näki sukulaisia, että normaalisti on niinku ekojoosia ja semmosia. Tiedän itse niinku, mulla tuli siinä hieman tuli itkua siinä, koko oppi kertoi siinä isin elämästä. Ja sit oli sen arkunkannon jälkeen, kun jätin sen autoon, niin se oli aika herkkä hetki niin kuin mulla. Kun se oli sellaista lopullista. Että kun tuo auto lähtee, niin se ei sitten niin kuin saa sitten tänään sitä yrittää jälkeillä aina, että sehän on laitana. Eipä se nyt niin. Niin helppo vaan poika, kai se pitää olla. Kyseessä kuitenkin oma isi, joka lähteli. Paljon näitä erikoisia päiviä niin kuin joulusta lähtien niin kuin jo, että ei itse asiassa joulun aikaisemminkin. Sitten on ollut pyhiä ja on oikein päässyt arkeen tässä vielä totuttautunut taas uudelleen. Sitten yli kuukausi on ollut vähän erikoista ja jo vähän niin kuin alkaa rauhoittua tässä ja koittaa enää sitä maailmaa, mitä mä en ole tottunut. Joo. Alkaa taas tiskit vähenee. Tosiaan täällä on aika paljon autan ympärillä näitä tiskejä. Mä en ollut edes likoamassa, mutta tosiaan kun on toimittajakin jo huudeltu, jotakin menee kyllä pian pestyksi.
on tässä. Tää on ihan iso leikko, kun mä olen tähän. Mietin tuossa aluksi, että mä laitan uusteriin niitä videon niin kuin, tallennin sinne, mutta kokeilla on ihan mielenkiinnosta, että miten kauan tää pystyy tallentamaan tälle koneelle tätä videota. Windows Movie Makerin seuraaja, eli Windows Live. Elokuvat kyllä huono käytä tällä hetkellä. Tähän tuli tämän koneen mukana oma just nyt e-kappa, mitä tämän joku kappo-otelma se oli. Olen koittanut kyllä tallentaa videota, niin se jotenkin kusee sen videon silleen, että se tulee nopeasti. Jotenkin ääni on virinyt, ja jotenkin ei se nyt ole keskenään. Se ohjelma ei ole ihan lukuja, mutta se on taiteessa. Jotkutko toimii, mutta se ei toimi. Lähdin nyt sitten ottaa tämän live-elokuvatyökalun käyttöön. Että pitäisikö imuroidakin tänään, mutta tässä se saa jäädä kyllä varmaan jonnekin loppuviikkoon. Nyt on tosiaan valmiina. Ei ihan liikaa vielä sitten sen kuitenkaan rääkätä. Tuossa kyllä ajattelin päivällä käydä Specsaversillä. Synttäri kahvit tarjolla. Justiin ostin sieltä tuulet silmällä. Voisi käydä vähän niin kuin kiittämässä, kun hyvin toimii. Katsoa nyt, mihin tämä päivä vie ja miten tässä on aikaa. Uutisia pitäisi kirjoitella IT-poilla kuorto-palveluskin. Se on nyt kans jäänyt vähän toisaalle näiden erikoisten päivien vuoksi. Se on kyllä näkynyt ihan selvänä käyttäjäkatonakin, että mutta se vielä palaa entiseen luistoonsa, jos se olisi joskus ollut. Viepsonikilta pitäisi tulla näyttöä, testejä. Sapperkiltäkin tulee taas kamaa, mutta sekin on justiin kun on ihmetelty, että minkä takia mulle tulee sitä niin älyttömästi sieltä Sandbergilta. Mä tuossa viimeisessä testissähän mä kerroin siinä, että Sandberg on muuttamassa vähän niinku profiiliaan, firman profiilia. Ja ne muuttaa, että ne tekee enemmän just tällaisia niinku valmiita tuotteita, että aikaisemmin niiltä tuli justiin adaptereita ja johtoja ja tällaista. Nyt sieltä tulee paljon just kaikkea USB-lisälaitetta ja näppäimistöjä, kaiuttimia ja kaikkea tällaisia todella paljon. Sen takia sieltä tulee niin paljon sitä varaa. Tosiaan en ole mikään yksin Sandbergin kanssa tekemässä näitä videoita. Eikä niinku mä olen sinne mitenkään myydy tai muuta vastaan. Se tosiaan johtuu vaan siitä, että tämä nyt vaan niin vauhdilla julkaistaan niitä uusia tuotteita.
Vietnamikin kanssa ollut toimintavaikeuksia siinä, että siellä on joku nyt ollut varmaan lomalla tai jotain, että ne viestit kulkeneet eteenpäin ja ei ole paperit lähtenyt ajallaan tulemaan. Se on jo pari viikkoa pitänyt sen näytön tulla, mutta tai olisiko nyt jo kolmas viikko, neljäs viikko meneillään. Mutta kuitenkin kyllä se sieltä sitten joskus tulee. Ja toivotaan, että me saadaan niitä vieppäriä kanssa testaa. Tämähän on 10 ja 7 tuntia tabletteja, jotka Android-käyttöjärjestelmiä. Niitäkin on luvattu, että nyt olisi tulossa tälle puulle, mutta katsotaan nyt tosiaan, mitä se menee. Pidetään sormet ristissä ja siinä. Vieläkin kuvaa. Se on hyvä. Tässä sitä on kuvattu jo 22 minuuttia, 22 sekuntia. Ajattelen aika osuviin aikoihin tätä kelloa tai tätä aikaa. Kello kohta siis 7, joo. Mä heräsin tuossa 5 aikaa. Vähän ennen 5 tai 14 vaivaa. Päätin sit siinä, että tästä enää niin kuin lähtee nukkumaan. Ja voi sitten ei olla korjata sitä paljon, menee vähän aikaisemmin. Normaalisti. Nousinpa sitten ylös, joo. Ja heti tietenkin päädyin YouTubeen katsomaan suomituuppilaisten uusia videoita. Niitä tuli aika paljon tullut. Siitähän se idea sitten lähtikin, mutta mä kuvaan tämmösen arkivideon nyt sitten. Semmonen tunnus, että siellä ei ole limittiä ollenkaan sille tiedoston minuuttimäärälle tai sen videon minuuttimäärälle. Mulla voi tulla sinne ihan mikään pitkä video vaan. Ja tää tosiaan, kun mä silloin aikoina, niin haettiin erikseen sellaista direktor-tunnusta YouTubea, että sitä ihan niin kuin lomakkeella joutui hakemaan. Ja siinä oli justiin se, että se oli vähän tämmöisen niin kuin short-videoiden tekijöille tarkoitettu tunnus. Ja siinä piti sitten kertoa, että minkä takia mä haluan sen tunnuksen ja niin kuin, että mitkä tarpeet on, että minkä takia se mulla olisi pakko olla sellainen rajoittamaton tunnus. No, näin sitten kerroin siinä, että nimenomaan mä videoblokkaan ja sitten upin sinne vanhoja VHS-aikaisia kotivideoita ja muuta vastaan, jolloin sitä aikaa vähän enemmän mennä. Se sitten hyväksyttiin ja tässä sitä sitten ollaan. Nythän on noissa normaalitunnuksissakin niin laajentaneet sitä minuuttimäärää. Ja se on tietenkin ihan hyvä asia. Nykyään niinku videoitakin, niin just tämmösiä vähän niinku kurjaa videoita, niin nekin on jo todella pitkiä, et se on niitä 15 minuutin. Mä en käyttää sitä 15 minuutin rauhaa, niin käyttää sen ihan sekunnille loppuun, mikä on mun mielestä kiva juttu. Mä ite tykkään katsoa pitkiä videoita. Joskus on silleen, että jos joku tekee alle minuutin
video. Niin tota, mä sitten ihan kylmästi skippaan sen, että mä en niinku jaksa sellaista niinku hetken hurmioa siinä. Jos se on alle minuutin, niin tuskin niissä ikinä koskaan mitään järkevää onkaan. Se on se 3 minuuttia, vähän niin kuin musiikkibiisessäkin. Että se menee siihen 3 minuuttiin, niin sisältöä kerkee olla jo jonkun verran. Tässä mun videossa nyt tuskin hirveästi sisältöä on. Mutta mennään näillä nyt. Nyt on koko alus, ei ole vielä yhtä vaille, niin sitten on alus tyhjä. No, hyvä homma. Voidaan tunkea sinne lisää kamaa. Tässä on ne kuuluiset viiret haluat. Napsi lasitkin löytyi tässä tuli viikonloppuna tota otettu vähän salamaria. Joo. Mitä nyt liko on nyt taas tuolla? Vieläkin on kohta mennyt 30 minuuttia. Aina pitää kylmällä. Huudella, että varmasti saippua lähtee. Mä olisin kyllä niin onnellinen, että mä saisin semmoisen pienen köytäkiskin tänne, kun tänne ei semmoista normaalia isoa saa. Tänne ei ole kaappitilaa. Semmoiselle pienelle tänne menee joku 20-40 askia veroihin. Ja sillä olisi tosiaan nyt niin huutava tarve. Et sellainen, on semmoinen ylimääräisenä, niin ottaa yhteyttä sit muu vaan kommentilla tai sähköpostilla, mitä haluaa. Olen kyllä valmis siitä jotain maksamaankin, mutta nykyisillä tuloilla ei ole mitään 200 euroa, mitä ne kaupassa niistä pyytää. Thank you.
Ja myös videokameralle on tarvetta. Et siitä myös sitten saa lähettää sitä tarjousta. Eli nyt olisi siis tarpeesta niin videokamera mielellään HD. Ja sitten toi Aspinta kone semmonen pöytämalli. Oli semmonen joskus kotona oli. Asuin vielä isi ja äidin kanssa tuolla Jokerassa joo, niin oli siinä kerrostalo asunnossa, meillä oli semmonen pieni astiantasukone. Sekin oli kyllä löytö. Se tuli jostain. Joku oli sen roskikseen heittänyt siitä ja isi sen sitten raudas himaa ja Jeesus teipillä korjasi tiivisteet, niin sehän toimi vallan mainiosti sitten sen jälkeen. Sitä me siellä käyteltiin, mutta ei me sitä tarvittu, kun me muutettiin pois sieltä, niin ei taidettu kyllä mukaan ottaa. Että olisiko meillä sitten ollut siellä toisessa kämpässä, niin ollut sitten ihan tavanomaiset käytöskone, että sillä ei ollut tarvetta. Että vietiin se sitten roskikseen, että jos ei sitten joku muu sitten vaikka voisi ottaa. Vielä käyttöön. Hyvä peli. Mulla taitaa olla pikasen kuvakin siitä. Ainakin on tuolla Flickrissä. Mä vielä Flickriä käytin, niin siellä on ainakin kuva siitä koneesta. Skannatuissa kuvissa. Silloin tehokasta pesuainetta, kun lähti noin ketsuppijumituksetkin tästä helposti, kun tää ei ollut likomassa edes. Taitaa tulla kyllä niin pitkä video, että tosiaan pääsee se direktoituskin vähän niinku testiin, että onko ne pitäneet sen. Rajoittamattomana. Mulla vielä. Toivotaan. Ja sitten jos ei ole, niin kai mä tämän pystyn vielä pilkkomaan jotenkin. Ja jos mä vaikka tästä ohjelmasta suoraan lähetään sen sinne YouTubeen, niin niin osaakohan tää sit sen pilkkoa sellaiseksi sopivan kokoiseksi. Tai sitten, että jos tässä ohjelmassa ei ole sitä sitä direktor-tunnuksen tukea, niin se saattaa kyllä käydä niinkin, että tämä ohjelma automaattisesti lähtee pilkkomaan, vaikka ei olisi tarvetta. Kerro sitäkin, mutta ihan mielenkiintoa. Tästä tuli ihan sellainen multitest-video. Eipä tästä nyt sisällön kannalta oikein muu onkaan kuin testaaminen. Siinä on hyvä juttu, että tulee noita ajatuksia mieleen, että mihin tätä voisi hyödyntää alusta videoa. No, nyt alkaa käydä nostaa jo. Mäkin on vielä tuolla, mikä pitää pistää. Sitten on näitä isoja juttuja. Kaiken maailman. Ja
täällä oli vielä. Tuli tuossa mieleen, että pitää ostaa tota, mä laitan uuden veden. Pitää ostaa kauttapää huulimeisille. Tuossa tarvittiin sellaista, niin piti käyttää veistä sijaisena. Vieläkin tallentaa 37 minuuttia, 38 minuuttia mennyt. Kyllä mä katson jännää aikaa näitä aina, että se on joku tollasena tasana, että se on joko just minuuttia tai sit se on just vaihtumassa. Keittiössä oleva tiskipöytä, niin tää ei oo yhtään niitä tiskaaja ystävällinen, mutta tää menee tälleen väärin päin. Tää iso on tässä ja sitten tää pieni on täällä, mutta näitä pitäis olla niinku 180 astetta. Tää oli huomattavasti parempi. Nyt aina kun mä tuolla pienessä virutusaltaassa virutan tähän, niin tota kastuu tosta pahinta, kun me sitä tuonne kurotellaan. Tää on muutenkin vähän oudosti rakennettu tää keittiö. Esimerkiksi tuo ilmanotto kautta tuuletusaukko, niin se menee tuolla seinässä. Ja siinä missä nyt on kone, niin on liesi. Sekään nyt ei ole niin kuin ihan kaikista järkeviä. Vaihtoehto. Joku liesi tuleekin varmaan, jos se on hyvä, järkevä hankinta tässä. Muuten kyllä tykkään tästä asunnosta sillä ihan kaikin huomioon. Kyllähän tää keittiössä heti parani tää, kun saatiin noin toimivat liedet tänne ja toi jääkaappi. Vaikkakin toi uusi jääkaappi pitää ihme kurnotusta jatkuvasti, mutta siinä pitäisi olla sähköntuotto sen verran, tai toi sähkönkulutus sen verran alhainen, että annetaan se sen vuoksi anteeksi, se menee nyt. Kylläkin mulla nyt tuli ihan nyt
kuun alussa, niin tuli ihan... Tuli ennätyksellisen suuri sähkölasku, se yli 130 euroa kolmesta kuukaudesta. Se kyllä pystyy vähän miettimään, että mikä täällä oikein kuluttaa sitä virtaa. Mulla pitäisi tuon uuninkin olla niin kuin energiaystävällinen. Noin. Energiasäästölamppuihin en ole vaihtanut, enkä kyllä tule vaihtamaankaan. Se on sitten taas ihan taloudellinen kysymys siinä vaiheessa, että hinta on sellaiselle yhdelle lampulle tulee niin älyttömästi, että yksinkertaisesti mulle varat sellaisten osta jo kestää. Kun näihin nyt on tavallaan pakotettu ihmiset kuitenkin siirtymään, esimerkiksi sillä tavalla, että kaupat ei enää saa ostaa uusia noita hehkulampuja, vaan ne voi ostaa vaan valmistajien varastoja tyhjäksi. Et sitä varten niitä vieläkin näkyy, niitä hehkulampuja. Mutta jos kerta valtio tällä tavalla pakottaa kansalaiset siirtymään näihin kalliimpiin energiasäästölampuihin, niin mun mielestä pitää sitten myös valtion tulla tukemaan, varsinkin vähävaraisia, ihan erikseen näiden lampujen päivittämistä varten. Esimerkiksi niiden pitäisi maksaa vaikka 70%. Valtion pitäisi maksaa 70% siitä hinnasta. Sen voisi hoitaa vaikka Kela tai sosiaalivirasto. Mutta niin kuin just, että jos tulee tällaisia pakollisia kuluja kansalaisille, niin varsinkin just, että minkä valtio on itse säätänyt pakolliseksi, niin valtio pitäisi tulla vastaan rahallisesti auttamaan niitä, joilla siihen ei ole varaa siihen siirtymään ihan tosta noin vaan. Mutta vielä niin kauan, kun meillä on porvarihallitus, niin mitään tällaista tukipakettia on puhuttu sieltä odottaa. Siellä annetaan noin rahat ulkomaalaisille pankkiireille, että se on omalle kansalle. Miten pitäisi olla tasapaino? Meillä on sellaisia nousevia puolueita kuin Perussuomalaiset ja Muutos 2011 ja Piraattipuoluekin osaltaan. Tosi mä en oikein tiedä sen, minkälainen politiikka sillä on näitä raha-asioita vastaan, mutta ainakaan se ei ole samoilla linjoilla mun kanssa pakolaiskysymysten kanssa. Se sitten siinä mielessä ei tule sanomaan äänestäjäksi. Ehkä mä voin äänestää sitä sitten sen jälkeen, kun perussuomalaiset on äänestetty hallitukseen ja ne on tehneet siellä muutoksia, niin sen jälkeen sitten on saanut tämän oman maan perusasiat niin kondikseen ja korjatuksi, niin sitten voidaan rupea miettimään näitä tällaisia pienempiä asioita, missä ei ole kyse kuitenkaan tavallaan kokonaista elämästä. Just esimerkiksi perusturvan päivittäminen ja kaikki tämän tällainen näin. Nämä on kaikki sellaisia kysymyksiä, joihin osataan vastata oikein, niin minä annan ääneni. Tai sille annan ääneni. Perussuomalaisissa
tietysti tällä hetkellä paljon sellaisia asioita, että mä en niinku suoraltaan hyväksy, mutta ne on just niitä pienempiä asioita, mihin mä en edes halua kiinnittää huomiota, ja mä haluan korjata just tämän taloudellisen ongelman, mikä meillä tässä valtiossa on tällä hetkellä. Siihen on tavallaan ainut lääkitys on siihen perussuomalaisten valinta. Ja sen jälkeen otetaan sitten seuraavissa vaaleissa niin miettimään sitten niitä pienempiä asioita. Et kun lähdetään korjaamaan niitä, niin siitä on aika sille. Mutta nyt ensiksi tämä talouskunto ja oma kansan hyvinvointi kondikseen. Sen jälkeen sitten tosiaan ruvetaan puhua näistä tekijänoikeusmaksuista ja tämän tällaisesta. On nekin vakavia asioita, mutta ihan eri mittapuussa kuitenkin. Niihin tullaan sitten myöhemmässä vaiheessa vasta puhuttua. Näin minä olen puhunut poliittisesta kannastani. Kahdeksan minuuttia on mennyt nyt tiskausvideolle. Vähän hyvin. Hyvin kone porskuttaa, ei mitään ole mennyt. Alkaa hyvin lähenee loppua, on täällä vielä tiskiä aika reilustikin, mutta on tommosia isoja astioita. Tosiaan, niissä ei nyt sit mene aikaa enää. Menisikö tässä vielä joku 10 minuuttia vai menisikö jopa, että tulisi tunti täyteen ollut video? Se olisi aika hieno tunnin mittainen video. Tai vailla sisältöä. En mä nyt tiedä, mitä siinä videolla pitäisi olla, kun tässä on semmoinen kuin Pelle Hermannin kohdalla, että kai niitä pitäisi tehdä. Mikä on kiinnostavaa, kertokaa, mitä te haluatte nähdä? Sitä ei huumoria. Mä olen niin täynnä sitä, että YouTube ei mitään muuta enää olekaan kuin huumoria. Ja just semmoista, niin kuin huomatkaa minun huumoria. Te siellä te kaupalliset. Mediayhtiöt suunnittaa semmoinen hauska tuotot kannattuinen elokuvaan. On niin täynnä sitä kyllä. Amerikasta kotoisin olevaa tuommoista niinku... Ja vetä silmineikkereitä. Nää niinku nää on Suomi-tuubin tyypit, kuten Viherraho, Marko Repairsi, D.I. Pate, mitä näitä nyt on kaikki, niin niin niillä on justi se, että kun on siinä aitoja omia itsejä, niin se toimii, ainakin mä tykkään siitä. Mut sit jos lähdetään niinku siihen, että tehdään niinku huumorilla huumorivideo, niin katsokaa ne nauratamme teitä, niin ei sen paikka kyllä ole niin kuin videoblokkauspalvelussa.
sekin on vähän ollut, että YouTubea pitkään aikaa oikein itsekään tiennyt, että mikä se niin kuin oikein haluaa olla, että olisiko se niille just niille, jotka tekee niitä viraaleja videoita, vai onko se sitten meille blokkareille. Ja kyllähän se on hyödyttänyt kovasti palvella kumpaakin osapuolta. Varmasti ovat jotenkin vielä YouTubesta määrästään kanssa yli kaiken sekunnin sitä etusivua päivittelee. Niin kuin, että vaikka ei kuulukaan mihinkään beta-automaan, niin etusivu sen kun muuttuu ja näyttää eri selainnolla erilaiselta, mikä on täysin naurettava. Sillä että että pitäisi kyllä sielläkin vähän katsoa tilanne uusiksi. Tosiaan. Pimenee tuossa välillä, mutta pitää se herätellä henkiä tuosta. Tuli tuossa joulun jälkeisenä päivänä. Onko se nyt justiin se Tapsun päivä, niin joutuu 2 pulloa viiniä yöllä. 2 pulloa. Se oli aika moista. Joo, pystyy sanoa kyllä rehellisesti, että olin kännissä. Todella kännissä. Kun toi viini, silloin varsinkin kun se on hyvää viiniä, niin se jumalauta kun se menee. Se on niin petollista, niin kuin sanotaan. Sä juot sitä kuin mehua ja sä oot 1-2 niin huppelissa, ettei sittenkään usko. Mä en oikein tiedä, mitä mussa on yhtä suomaan viimeinen. Se joku pari vuotta just tarvitsi tämmönen muutos mussa. Mä oon aina vähän kiinnostunut, että se viini maistuu ja onko se vaan sellaista porvarijuota, kun mä sitä sitten satuin kerran ostamaan ja löysin sen oman pumpun sieltä, niin kyllä se maailma on hyvä. Suosittelen kokeilemaan. Neljä taitaa se, kun tulossa kunnon mittainen video kaikkea poikasta. Aika hienoa. Mä oon tullin tässä nyt pistannut ja pölästänyt pastoa. Miks täällä vielä jotain? Sitten pitää ottaa toi ihmepömpeli tästä. Tässä oli joon aika kinkun rasvaa. Sitä aina hyvä silleen säilyä sitä valata sitä perunan päälle. Ja se on aina aika hyvä. Teikin olikohan jo kerran pesty, mutta varmuuden vuoksi vedettiin ne uusiksi koko hösky. Ainakin se oli googleltu, kun ei siinä mitään mömmejä ollut.
tuossa joulun jälkeen mennä saunan kanssa kipeä, niin mulla oli se noro. Mä tein tästä näin hillokipuja. Se auttoi kyllä. Ei vaatta lentänyt sitten enää sen jälkeen. Ne on musta hapanta, kun se ottaa. Auttaa usein. Eihän se kestänyt kuin pari päivää, niin kuin noru yleensä. Ja onneksi se tuli mulle vasta joulun jälkeen, että kerkesi siinä syömään ja silleen, että nauttii sitä joulusta ihan normaalista. Taisi tulla kolmas päivä jouluaatosta. Taisi tulla, tai joskus silloin. Ensin mä luulin, että se on sitä viinikakkusta, mutta Kyllä sitten oli viirus, kun ensimmäisen lauantain jälkeen nousi se kuuma. Mä aavistin, että nyt ei ole kaikki ihan kankkusen viikkiin meneviä. Onks nyt tossa noita, tossa on tos timpyn juttu ja sit on vielä, toi mainoi lasikuvot ja kinkkualusta. Nekin on jo kertaalleen huuhdeltu jo silleen äkkiseltään pesty. Hyvin. Mä usein teen just sillä tavalla, että jos noin isommat mä hänkin huuhtelen, että mä niitä jokset rupeet niitä kuurailemaan ja myöhemmän vaiheessa mä sen kunnolla ne pesen. Tää on ärsyttävää tää Stimpy ruokakuppi. Tää on niin iso. Se huuhtelee. Joo, eli näköjään tässä on tässä Windows Live-elokuvatyökalussa, niin on toi, että se lopettaa tallentamisen 60 minuutin kohdalla. No, onneksi tästä ei nyt hirveästi jäänyt pois. Eli nyt mä järjestän tilaa tonne noille lasipuille, jossa mulla on ollut Karjalan paistia ja taisi olla joku kalati. Kokin siinä, jos mä muistan oikein, mihin mä sen laitoin silloin. Tai äiti laitto. Äitihän oli täällä. Mulla on jo. Joo. Nyt on kyllä hyvä tietää toi, että toi tallentaa tosiaan niin 60 minuuttia. Ja sen jälkeen se antaa niinku antaa tota noin niin infon, että enimmäispituus on tallennettu. Että nyt voit jatkaa seuraavaksi tallentamalla kuvatun videon. Tuossa oli vaan se, että siinä luki sulje, mikä mua vähän pelotti, että onko mulla nyt hävinnyt se tallenne kokonaan. Mutta siitä nyt ei ollut onneksi kyse, että mä painoin sitä sulje, niin sitten tuli ihan normaali seivas ikkuna ja sitä kautta pääsin sen tallentaa turvaa, siis sen ykkösosan. Mutta joo, nyt sitten vuokanpesu.
Eilen mä tain kyllä tehdä sillä tavalla, että mä en pesen niitä tossa vedessä ollenkaan, vaan mä tein niille oman veden tonne sisään. Hyvin vetäen kyllä vielä. Mä muutin tänne, niin mulla oli vessassa ja tota noin, niin täällä näin. Keittiössä on viemärit tukossa. Varmasti mä tällaiset isot pesen tuolla ammeessa just siitä johtuen, että siinä on sitä tilaa näitä tota pestä. Tuolla aikaisemmassa kämpässä kun asuin, niin siellä mä tein saman jutun, että niin kuin suihkussa, niin pesin ne isommat astiat. Se on yksinkertaisesti niin paljon helpompaa. Ei tarvitse tavallaan varoista, jos vähän roiskuu ympäriinsä ja saa kuulattua ihan vapaasti vedelle. Saako tämä video nyt muuttamaan niin pakoja? Niin. Ei kai sentään. Tääkään tosin ei ole niin iso. Se on yleensä ollut noin uunipellit ja sen sellaiset. Niin kyllä pitäisi tuo uunipelli. Pestä, kun toi kanoja tein eilen, niin päästä toi talouspaperi. Vai mitä toi on? No, talouspaperi, kun leivinpaperi, niin päästi läpi. Tää rasvoja, niin pitää sekin ottaa kuulata. Ja mä niin myöhään eilen tein tämän ruuan, että mä en sitten jaksanut enää, kun olin valmista lähteä sitä kuuraan. Vaikka sitä vähän isompi homma tulee, kun se on siinä peitty, niin toinen sitten tänään paremmissa voimissa. Tässä on oikein ollut. Tässä on jotain. Jaa, niin joo, nyt mä muistan. Tässä oli tota noita uunimakkaraa. Ei tässä ollutkaan mitään joulujuttu tässä pienemmässä. Uunimakkaraa tässä on. Ai oliko sittenkään? Miten mä muistaisin, että tässä olisi ollut joulumakkara? Jotain muuta tässä oli kuin joulumakkara. Sitä uunimakkaraahan mä söin äitillä, kun mä olin siellä äitillä syömässä.
No, kun se tuosta selvii, pitää kysellä vähän, muistaisi jotain, kun on vähän häiritsee. Ja tässä jotain juustoa mun mielestä oli äsken. Näistä paloja, mutta... Kyllä kun ne muistuu. Yleensä mä kyllä muistanut, mitä näistä on. Sekin meni, että jos joulun aikaa, kun äiti oli täällä näin, niin teki ruokia. Sekin on näitä käyttänyt, niin se on oikein muistaa. Mites näiden kanssa meni? Tässä oli se läski. Tääkin on ihan puhdas. Varmuuden vuoksi ei tätä ole hankattu olleskaan. Pistetään se nyt vielä. Uusinta pesu. Ettei se rupea kävelemään tuolla kaapissa se pitäisi. Pellolla on näkyy paras mua. Mulla oli... Mitä se Maaret hankki? Mitä mä sanon aikaisemmassa videossa? Se kinkku oli joku... Oliko se 8 vai 9? No mut... Joo. En mä ollut sitä tota... Uudessa, niin jumalauta se rikisti kyllä aina naurettavuuksia. 800 kilosta, niin... Vähän päällä 8 kilon kinkku juuri. Se tuli varmaan niinku semmonen 6-5 kilo oli syötävä. Kaikki muut tuli nesteenä sitten. Siinä oli kyllä taistelemassa, kun mä sen siitä kinkkupuusesta irrotin, niin tota... Että mä riko sitä pussia. Mut tota... Sitten mä pääsin siinä, että mä mieluummin rikon sen pussin, annan sen valuksi muotoinen hyvä toi uunipelti, että annan sen valuksi siihen, nostan sen kinkun tähän sieltä ja tota, sitten kaadan ne liemet siitä pelliltä, niin tohon noihin astioihin, jos mä kävijän tässä säilyt. Kyllä se onnistui silleen. Eikä lentänyt yhtään sitä lientä yli. Se oli aika puhdasta. Puhtaasti onnistui se operaatio. Ehkä se kinkku vähän ylikyyhteni siinä, mutta se on justiin kun on siihen vanhaan tavallaan tottunut, niin nyt oli tää uusi uuni ja tää niin oli huomattavasti nopeampi. Mittain rupes huutaa jo, että se on halutussa lämpötilassa tota noin, niin 2 tuntia ennen. Mihin oli tottunut, niin mä en ihan luottanut siihen jo. Oikeastaan mä otin sen sitten kyllä niin kuin tunnin päästä vasta pois, mutta mä jätin sen jälkilämmölle. Sen, mitä ei olisi ehkä kannattanut tehdä, että jos tota, olisin ottanut sen silloin, uskaltanut ottaa sen saman tien pois uudestaan, niin se olisi ollut parempi, mutta mieluummin. Mieluummin tota noin niin ylikytsekin kuin kuravakin kuin silleen kun miettii niin. Joo. Tässä nyt tuli. Tässä nyt sit oli tiskaaminen. Mulla on vielä noin uunipellit tosiaan tossa, mutta nämä tosiaan tossa tammessa kuuraa vielä. Sitä mä en nyt rupea videoimaan. No joo. Tämmönen video tällä kertaa. Nyt mä sit rupean uppimaan ja katsotaan miten tää video sitten menee perille asti.